No oikein hyvää päivää vaan kaikille. Ajattelin tehdä tällaisen ilmoitusluontoisen asian, mistä olen aikaisemminkin puhunut täällä sosiaalisen median puolella. En tiedä, tulenko julkaisemaan tätä kyseistä videoa tuolle TikTokin puolelle vai onko tämä sitten liian raaka sinne jokseenkin. En tiedä. Mutta mä oon miettinyt tosi paljon sitä, että kun täällä sähköpotkulaudalla kun ajelee täällä Järvenpään puolella, niin musta tuntuu, että noilla vanhuksilla, varsinkin vanhemmilla naisilla, niin niillä on hiekkaa aika vitusti tuolla pillussa. Tai sit ne on vaan muuten vaan sellaisia kuivakärttöisiä rusinoita. Saatana, että joka kerta kun heidät ohittaa tai jotain, niin heitä alkaa vituttaa. Niin mä en oikeesti ymmärrä tätä, käytit sä soitinkelloa tai mitä tahansa, sä teet väärin. Joten ottakaa se hiekka pois sieltä pillusta tai se pää pois sieltä vitun perseestä ja lopettakaa toi vitun kiukuttelu. Se ei ole minun asiani tai muuta, jos sinun miehesi esimerkiksi anna sinulle kotona tai sinulla on muuten vaan asiat päin vittua, niin sinun ei tarvitse niitä ilmaista minulle, jos minä ohitan sähköpotkulaudalla sinut. Jos minä vaan voisin jollain tavalla piristää sinun mieltäsi ja tsempata sinua, niin tekisin sen, mutta se on hyvin vaikeaa siinä kohti, kun sinä saavutat tämän kyseisen ihmisen sähköpotkulaudalla ja menet varovasti hänen ohi, niin et saa mitään muuta kuin huutoa itsellesi. Tässä kohti tekisi mieli vain tönäistä tuo mummo puskaan, mutta kun en ole sellainen ihminen, että tekisin sellaista, niin jatkan vain matkaani ja toivotan kaikkea hyvää hänelle yleensä. Joskus saattaa olla niin, että saatan ärähtää takaisin, mutta sehän nyt ei hyödytä yhtään mitään. Toivon vaan tosi paljon niin kuin oikeasti tollasille ihmisille kaikkea hyvää ja tälleen näin. Mä en, niin kuin, mä en oikeasti ymmärrä, että miksi ihminen jaksaa purkaa omaa kiukkuaan ulkopuoliseen ihmiseen, joka ei ole sen tilanteisiin millään tavalla syyllinen. Ja se, että jos hän ohittaa tämän kyseisen ihmisen, oli sitten kyseessä polkupyörä, sähköpotkulauta, normipotkulauta, skeittilauta, mikä tahansa, niin aina teet vittu väärin. Että rakentakaa tänne vitu Järvenpäähän sit saatana niille polkupyörille ja niille vitun sähköpotkulaudalle sun muille se oikeanlainen tie, missä voidaan mennä, että tällaiset kärttyperseet vittu ei oikeesti huutele koko ajan on niin saatanan pahalla päällä. Aika oikeesti oikeesti tulee itselläkin mittapuu täyteen tässä kohti. Muutenkin Järvenpää kaupunkina, niin täällä on oikeesti aika moni asia niin vitun typerästi tehty kuin ollaan voi. Ensinnäkin mitä tulee terveyskeskukseen, niin terveyskeskuksessa ei esimerkiksi ole riittävästi lääkäreitä tai hoitajia tai vittu resursseja sun muita vitun humpun paskaa. Niin voitaisko tämän asian suhteen tehdä joku saatanan muutos? Voitaisko tota kyseistä terveyskeskusta laajentaa, kun se on niin saatanan iso kokonen, että se on kuin sairaala? Niin voitaisko siitä rakentaa esimerkiksi sairaala? Että Järvenpäässä olisi oma sairaala, ettei joka vitun kerta tarvitse lähteä jonnekin Hyvinkäälle, mikä on aivan vitun naurettavaa. Mä sanon niinku, että Stadin ja Vantaan puolella on paljon paremmin niinku asiat siis terveydenhuollon puolelta ja tälleen näin. Vaikka sielläkin on monikin asia sen suunnalta ja sen puolelta päin vittua, niin silti. Ja mietitään kumminkin niinku ylipäänsä tätä Järvenpäätä, Keravaa. Keravallakin on jopa mun muistaakseni laajennettu silleen, että siellä on ihan sairaala, että jos tapahtuu jotain, niin sinne niinku se on hätätapauksessa. Ei tarvitse lähteä Hyvinkäälle, tai ei tarvitse lähteä jonnekin helvetin perseeseen. Täällä niinku oikeesti täällä Järvenpäässä, niin tää on oikeesti pahempi kuin Heinola vittu. Tai joku muu paikka. Siis niinku asioitten suhteen, kun asioita voisi järjestää paremminkin täällä. Me ei kumminkaan ymmärtääkseni vissinkään eletä millään vitu kivikaudella enää. Mä ymmärtäisin sen, jos me elettäis. Tai me elettäis jotain 50 tai jotain 80-lukua tai jotain, että asiat olisivat eri tavalla tai tälleen näin. Mutta kun asiat ovat päivittyneet aika monessakin paikassa, ja mä huomaan, että täällä Järvenpäässä eletään muun muassa bussiliikenteen, taksiliikenteen, kaiken kohdalla aika vitun kivikaudella. Et niin kun
Tännehän ei esimerkiksi ole saatu järjestettyä jangoa, kun se on niin vitun vaikeeta. Tänne ei ole saatu järjestettyä valttia, kun se on niin vitun vaikeeta. Tai sitten ylipäänsä HSL:n palveluita, koska järven päässä on aika pitkälti omat bussipalvelut. Hohoja, ei voi muut sanoa. Jossain kohti etsitään järven päähän kunnanjohtajaa tai jotain vitu pormestaria tai sun muuta. Ja tälleen näin, niin olen ehdokkaana ja minua saa äänestää. Vittu, mä pistän vähän kapuloita rattaisiin, saatana, ja rupee asioita järjestyy. Ja täällä Hornan perseessä ei järjesty yhtään mikään. Jumalauta. Tarkoitukseni ei ole kenellekään nostattaa negatiivista mieltä tai vitutusta tai mitään, mutta mulla on tapana vaan siinä kohti, kun mulla menee oikeesti mieli äärirajoille ja haluan avautua, niin minulla on tapana avautua tosi impulsiivimaisella tyylillä. Se on vain minun puhetyylini. Se ei tarkoita sitä, että olisin jotenkin silleen niin, että nyt mä oon vetänyt ihan vitusti hormoneja sun muita. Niin kuin aina live-lähetyksissä moni kirjoittaa, nyt on horkkapää taas asialla. Ei ole siitä kyse. Minä olen ollut aina persoonana tällainen ihan teinipojasta lähtien, kun ilmaisen asiani ja mua alkaa vituttaa joku asia tai haluan lyödä faktat pöytään, niin ääneni korottuu ja ilmeeni voi olla vähän sen näköisiä, että olisi potutus aika katossa. Tämä ei mulla muuta tän enempää, mutta toivotan teille kaikille oikein mukavaa päivää.